Remo täällä ja luotan katsojiin jo sen verran, että mun ei tarvi kertoa, että mitä tässä videossa tapahtuu, joten hypätään suoraan peleille. Joukkue sama kuin viime kerralla. Sitä olisi kyllä kaksi tämmöistä pakettia, voisin kyllä laittaa ne tähän alkuun ihan huvikseen pois täältä. Ne on kummitellut täällä jo vähän aikaa, en tiedä, varmaan jotain komppipalkintoja mahtaa olla. Täältä Rarena tulee Andrei Sekera, vitsi mulla oli se jo Slovakian teambuildista. Kevin Schattenker, oikeasti 83 tänä vuonna, aika hävytöntä. 2730 coinsia ja tästä paketista toivoisi jotain niistä 12 pelaajista, mitä multa vielä puuttuu maajoukkue teambuildia ajatellen. Ei. Tehdään pieni team update, ostetaan tästä tämä Ville Leino, sillä on TN2, ihan huvikseen. Noin, sitten mulle jäi 65 tonnia, ja niillä voidaan sitten hankkiutua eroon vaikka siitä Logan Couturista sitten, että pistetään tohon legendat, ja etsimme täältä jonkun leftin äijän, kuten vaikka tämän Steve Rukinin 63 tonnia. Noin, ei yhtään ollut herätysostos, ei ollenkaan. Sitten voidaan korvata Namestnikova vaikkapa Leinolla, sitten korvataan Couture Rukinilla, sitten voidaan korvata vaikka Arvidsson jollain, mikä löytyisi mahdollisesti täältä kokoelmasta, niin kuin vaikka Kessilillä, 3 pykälää nopeampi on, ja tuli synergiakin päälle. Foxor, elikkä todellakin... Nauhoitan tätä sunnuntaina 12. lokakuuta, koska nyt on vihdoinkin aikaa tehdäkin jotain. Elikkä nauhoittaa NRiä vähän pidempään, ja on motiakin NRiin. Ja sitten toinen syy on se, että mä en voi tehdä teambuildeja sen takia, koska komppi on tauolla. Kuten varmaan huomaatte, niin ei nyt ole tullut niin paljon videoita viime aikoina. Ihan vaan johtuen siitä, että olen täys viikot töissä nykyään. Oi, sinne se vaan pomppi jotenkin. Näettekö te, mitä mä väänsin tossa vaan? Se oli kuulkaas Ville Leino. Oi, mikä maali. Kyllä nyt oli semmoset kuvioinnit taas vaihteeksi. Miksi mun pakisto on aivan jäissä? Kukaan nyt panostais pakkeihin niinku minä? Täytyy kyllä myöntää, että kyllä toi mun lineup näyttää vähän hölmöltä, kun pakit on niin paljon parempia suhteessa hyökkäin. Se pitäisi oikeesti niinku mennä ihan toisinpäin. Juu, ottaa vaan. Maali edessä on dautia vapaana. Kyllä nää syöttökuvio on nyt jotenkin ihan tuoreen tuntuisia omasta mielestä. En mä koskaan tehnyt tommosta jättöä viivalla. Sitten se avasi tommosen oudon paikan. Se olisi ollut eteenpäin liukuva äijä, mutta... Se ei oikeastaan dauti ei liikkunut siinä juurikaan. Joo, se on Kadrokulle läpitte. Ja ei siinä ole mitään tehtävissä. Noin kovasta vauhdista, kun tulee backhand, forehand, backhand, niin ei. Aloitusvoitot on kyllä semmoinen osa-alue, että jos ne kääntyisi, niin olisi hyvinkin tasaisempi matsi. No, sinnehän se pomppi. Näyttää aina hölmöltä, kun vaihtopenkillä kahdella vierekkäisellä jätkällä on sama animaatio käynnissä. Ja snaippi sieltä kaukaa. Ykkösentteri pistää. Jai. Hieno maali. Pelasin vähän yli tossa. Oliko se siinä? Okei. 5-2. Muuten statsit tosi tasaiset, paitsi aloitusvoitot ja maalit. Että. Niin, eli 5 matsia tarvii vähintään 9 divarissa, että pääsee nousemaan 8 divariin. Ja se on sama 8 divarissakin, jos siis voittaa kaikki matsit. Mä nyt luotan siihen vielä, mutta onhan nää nyt yllättävän nihkeitä. Sitten myöhemmissä divarissa se ottelumäärä nousee 6. Jappester, kohtalainen hyvä, nousee sitten 6 pikkuhiljaa 7. Ja sitten 1-2-divarissa 8. Niin mä mietin, että ainakin jotkut noista vois niinku vetää vaan jossain yhdessä striimissä kokonaan läpi. Se olisi mullekin paljon helpompaa, kun musta on tullut niin laiska tämän editoinnin suhteen. Tai siis ei silleen laiska, vaan silleen, että jos mä teen videon, niin se editointi, siihen menee paljon enemmän aikaa kuin mitä siihen meni joskus ennen, koska nyt on siinä paljon tarkempi. Kyllä pyöritin. Mä ensin vähän koitin huijata silleen, että mä vetäisin, mut sitten vetänykkään ja sitten mä luikin sinne maaliedustalle ja backhand, forehand, pum pum pum. No just. Tää onkin tämmönen jyräjä äijä. Pitäis nyt osata käyttää sitä vähän jai paremmin hyödyksi ohjausta. Silleen, että sinne pitäis tulla niitä
päälle ryntääkseen, niin tuossa Chaaralla koitti hakea ja tähänhän se johti rankkariin. Mitä? Ai niinku heti kun pistää L2 päälle, niin sitten on niinku siinä rankkari. Okei, en tiennyt. Ei ollut näin vielä silloin hyvinä aikoina NHL 14. Vieläkö Panarin jaksaa jotain Chaaraa vastaan? No, kyllähän se jaksaa silleen, että 2-0. Tää on sitten hitaiden äijien kirous. Niillä voi joskus hirätä, mutta tää peli ei nyt oo ehkä ihan optimaalisin pelattavaksi sillä tavalla. Tää nyt on ihan mun oma mielipide, mutta... Aloituskuvioinnit. Aika jänskää. Pääsin karkuun kato tommosella kikoilla. Nopeet syöttöneni nyt takaisin, luulin, että pysyn sillä jätkällä, mutta yhden kosketuksen syötöllä takaisin Gaudreauille ja sitten se paineli sieltä läpi. Oliko tuo tuolla baa? Eteenpäin liukuva äijä! Oi, kyllä vain, eteenpäin liukuva äijä tuli siellä vielä viimeisellä sekunnilla 5-0, se oli 5-3 ylivoimalla, tosin 7,3 sekuntia loppua rystyltä tällä kertaa. Tulee ihan mieleen yksi haaste, missä tuli tommonen samanlainen, ja vieläkö? Ei sentään. 5-0, tässä sentään näytti statsitkin vähän epätasaisemmilta muillakin osa-alueilla kuin maaleissa. Backstrom. Mä oon itse asiassa muistaakseni pelannut tätä herraa vastaan. Aha. Luffinaattor. Onks tää joku ruotsalainen? Joku Lundqvist-fani. Ihan salainen. Aha, mä päästä sen 2-1 hyökkäykseen samantien. Ai, eteenpäin liukuvaa äijää sieltä. Eka hyökkäys ja maali. Tää näytti omalla alueella ainakin tähän alkuun tosi passiiviselta, mutta on se teeskinillä. Ja tasoitus. Vitsi, toisen molari lähti ties minne tosta. Ai hyvä, maali niin tyhjänä. Voi vaan niinku nostaa rystyllä keskelle maalia, niin menee. Mitä paitsi, se oli loistava läpisyöttö pelaaminen, mutta ku... Onko taas? No, kyllä. Rystveivi puolittaa sitä läpi josta tällä kertaa. Joo, kato Lundqvist maalissa, yllättävää. Miten arvasinkaan? Tässä taas se aloituskuvio on toi, niin mulla on raitin sentteri. Ei se toimi tällä kertaa. Se oli lähimpänä, mikä mulla on ollut tota viivavantaimer maali tänä vuonna. Sienellä pakki, eli viivalämärillä tee enää yhtään. Nyt oli kyllä niin kova reboundi, että Lundqvist. Tähän voisi sanoa niin kuin jotain tosi kliseistä, jotain niinku... puujalkavitsejä, pistää vähän muutaman tosi laadukkaan panin tähän Lundqvistissa silleen, että johos, nyt on kuningas tainnut laskeutua valtaistuimeltaan tai tähän tämmöstä. En nyt ihan vakavissani sanonut sitä heti maalin jälkeen, mutta sanoin tälleen läpäällä tähän jälkeen. No, se kuulostaa yhä yhtä kauhealta, mutta sentään siinä tulee se itsetietoisuus mukaan. Lundqvist vaan heittäytyy nollakulmavedon eteen, juu. Ui, että mikä läpisyöttö. Herranen aika sentä. McDavid vaan liitää siellä oikein lailla, eli kukaan ei näe sitä. Ja tulee tommonen koko kentän poikki menevä. Näin se ylivoima toimii. Ja tämä olikin sitten siinä ilmeisesti, ymmärtääkseni. Kyllä vain. On tää kyllä jotenkin kivaa sahaa näitä jätkiä täällä. Tosin taso nyt, siis tää on 9-divari. Joo. Oleg. 2-7-2. Täältä tulee sitten jälleen kerran niin... Sitten joku venäläinen Washington-fani. Mä voin vaikka taata, että sillä on Kuznetsov sen jengissä. Ehkä Ovechkin on sille vähän liian kallis. Saattaa mahdollisesti olla, mutta katsotaas vaikka. Ja kyllä sillä on Ovechkin siellä. No niin, näinpä. Ja Holtby. Yksi nolla. Jälleen kerran siis koko pakisto sahattiin läpi. Miten nämä syötöt oikeasti menee läpi? Just joo. Niin BS-ohjaus Ovechkin, että ei mitään. Vetää kohti maali, Ovechkin on menossa maali. Eli jyrää vielä Dubnikin siitä huvikseen. Teppo Numminen siellä.
Joo, niin, Nummisesta tuli legenda ja Koivusta tuli legenda. Kolme suomalaislegenda. No, en mä nyt kyllä sanoisi, että Numminen ja Koivu nyt olisi niinku periaatteessa ollut lähelläkään pitänyt olla tätä legendastatusta, mutta silti. No niin, sinne se menee. No, mutta toisaalta ei kylläkään semmonen herra kuin Jeff Sanderson, joka pistettiin Kolumbuksen legendaksi. Joo, se oli kyllä vielä paljon kauempana kuin mitä Koivu esimerkiksi olisi ikinä ollut. Että ja vielä Koivuakin alemmalla tasolla sanoisin, että Steve Rookin myös, niin on silleen, että mitäs kummaa. Ai, koitti niinku veiviä ilman veiviä. NHL 18 for real. Aha, nyt on Gonchagla tilaa ja tolppaan pamahtaa. Ja ei tuostakaan. Tiedätkö, mitä mä painoin sen tatin pohjaa, mitä nyt ei olisi pitänyt justiinsa tehdä. Nyt on siellä, kyllä. Menihän se sitten lopulta. Ja kuka se mahtaa? Kato Ville Leino. Noin, nopeita syöttöjä kato. Sillä kaikki hoituu. Kaikki ongelmat ratkee, kun syöttää vaan tarpeeksi nopeasti jätkältä toiselle. Pakko oli syöttää ja tolppaa. Just. Ei. En. Mut siellä on ihan tyhjä maali. Noin. Sieltähän se tuli sitten lopulta syöttelöintiin enempää teksi. Noin, se oli aika tulinen one-timer, että jopa sanois 2-1 hyökkäyksestä. Lisää jäähyä, mä palastan tällä mun veivoilla täällä. En nyt ehkä ihan niin suoraviivainen ole tällä hetkellä, kun peli on noissa lukemissa. Ja näistä päättyy 7-1. Nousu on varmistettu, yksi matsi tarvii vielä siihen mestaruuteen. Kessel ykköstähti. Uusi hankinta nelosketju tänne, ei mikään hankinta aloitin vaan tuot kokoelmasta. Pitäis kyllä hankkiutua eroon noista pelaajista, mitä mä en tarvii, kun nyt mulla on ihan älyttömästi tällä hetkellä. Niistä saisi paljon rahaa. Amur! Makorus! Siinä on se rus taas, niin kyllä. Kohtalainen, pitäisikö mennä? Enpä taida näitä venäläisiä vastaan kohtalaisella mennä. Tuo on aika hyvä tuo uusi suomennos, mä nyt vasta huomasin tuossa pudotuspeleissä. Pätevyys, Amateur Cup. Mielenkiintoinen sanavalinta tuo pätevyys. Crosby, Sydney 87. Onko tällä Crosby? Onko varaa? Ei nyt sentään. Ja Holtby vaan niinku napsasee. Okei, sinnehän se meni, kun se tarpeeksi veti. On ylivoimaisesti tämän videon paras vastustaja. Just näin. Vähän koitin huijata silleen, että pysähtyisin, mutta jatkoinkin sitten matkaa ja syötin sinne Seikinille. Tolppaa. Heti kun alkaa vastustajan taso koventua, niin mä vähän alan jäätymään näiden syöttöjen kanssa. Alkaa helpotkin syötä takkuumaan. Kuten huomaa, niin hyökkäysalajan vei melkein 4-2. Joo, sinne se menee ylivoimalla. Ja maila poikki just siinä hetkellä, kun pitäis. Siellä tasoitus nyt pyöri hyvin, mutta tää on kyllä vielä tässä. Tää hyökkäysalue aika ihan brutaali jo 6,5 vastaan 4. 1 neljäsosa vetoja johtaa selvästi. Juu, tää on kova peli. Tai no, mulle ainakin. Ja siellä johto. Kolmannen erän puolivälissä. Leikkasin keskeen elämääsi. Eipä siinä muuta. Oi, ja pikamaali heti perään 4-2. Vitsi, mitkä diikit ensin Kesselille ja one-timer lähtee tuot jostain niinku kilometrin päästä, ja se on taas Ville Leino. Ja sinne se vaan tökkii sen väkisin sisään. 4 minuuttia vielä jäljellä. Mä jinksaan itteni näin ja sanon, että mä menetän tän johdon varmuudella.
Ja sieltä nostaa 5-3 viimeisellä minuutilla. Jotenkin se vaan jäi sitten Bäckströmin lapaan se kiekko siinä. Ja loppu on historiaa. Vitsi, nämä kliseet on kyllä niin kuin ennen kuulumattomalla tasolla. Minä en tätä johtoa mene. En millään. Kato, se toimi. Oho. No niin, tämän matsin pelit. Tämän pelin matsit. Tämän kauden matsit. Tämän videon matsit oli siinä. Olipas vaihteeksi tiukkaa vääntämistä. Kerta kaikkiaan. Joo. Anni. Loppas. Ehe, pitipäs huijata. Totta kai siellä on ysidivaisen mestaruuspaketti, mistä nyt ei tule yhtään mitään. Hyödytön pelaaja. En käytä. Steam Buildessa.